Juttelua saunassa nyt jälleen kerran olisi tarjolla. Joo. Nyt olisi puheenaiheena tällä kertaa. Mulla on tää menee vähän hassusti tää kamera kautta kännykkä. Mutta siis joo. Kännyköihin ja mobiililaitteisiin liittyen tämmönen keskustelun aihe kuin nää erilaiset suojaukset puhelimissa ja varsinkin tableteissa ja se, että minkä hemmetin takia niitä on olemassa. Ja mä tarkoitan näillä suojauksilla lähinnä nyt en sitä, että miten sä käytät sitä puhelinta, tai oikeemmin joo, miten sä käytät sitä puhelinta, miten sä haluat käyttää sitä puhelinta ja mitä mieltä laitevalmistajat on siitä, että miten sä käytät sitä puhelinta tai tablettia, mobiililaitetta. Koitetaan jatkossa pysyä siinä kohdassa, kun mobiililaite tai siinä sanassa. Eli mä nyt ostin, tästä on jo, olisiko kuukauden päivät, pari kuukautta ehkä mennyt, kun mä ostin Asuksen Zenpadin 4GB keskusmuistiin mahtava tabletti, 10-tuumainen. Lähes 4K, eli 2K-näyttö, IPS, todella hyvä, toimii. Mutta siinä on todella suuri ongelma se, että mä en voi päättää, että minkälaista Androidia mä haluan siinä ajaa. Tai mä en voi oikeastaan asentaa siihen Linuxia enkä mitään muutakaan. Koska se on suojattu se osa, jota sä tarvitset, kun sä lähdet niin sanotusti ruuttaamaan sitä puhelinta tai sitä tablettia. Ja mä oon nyt yrittänyt tässä pähkäillä sitä syytä, että minkä hemmetin takia valmistajat lisää tällaisia suojauksia. Ajatellaan vaikka Asusta. Mistä Asus on lähtenyt yleisesti liikenteessä? Se lähti siitä, että se myi tietokoneisiin emolevyjä. Eli emolevy on se, mihin tulee prosessorit ja kaikki laitteet kiinni. Ja ne ei siinä kohtaa estä millään tavoin sitä, että mitä käyttäjä asentaa siihen tietokoneeseen. Ne estää kyllä päivittämästä siihen jonkun randomin BIOSin. Mutta Androidiin me ei voida verrata BIOSiin. Ja sitä, että haluanko mä ruutata sen päivittää siihen oman Android-version. Mä voin vaikka koodata itse Androidin, puhtaan Androidin, ja lätätä sen siihen laitteeseen, mutta se on mahdotonta. Koska ne on suojanneet sieltä tiettyjä osia. Mä yritän nyt puhua mahdollisimman helpolla tavalla niin, että maalikkokin niin sanotusti ymmärtää. Ne on suojanneet sieltä tiettyjä osia siitä käynnistysalueesta, siitä laitteesta, että missä määrätään se, että miten ja mistä käyttöjärjestelmä asennetaan tai mistä se käynnistetään. Ja jos et saa sitä osaa auki siitä laitteesta, niin silloin sun on mahdoton päivittää siihen tavallaan niin kuin järjestelmäpuolelle, järjestelmätiedostojan puolelle yhtään mitään. Sä et voi kirjoittaa sinne, siis sinne ei voi tallentaa sun omaa käyttöjärjestelmää. Sä voit käyttää vaikka muistikorttia ja muuta ja tällaista näin, mutta sä et voi mistään käynnistää mitään siinä käynnistysvaiheessa. Muuta kuin sen, mitä laitevalmistaja on itse sun halunnut tehdä. Tai mitä ne on halunneet tehdä. Ja nyt me puhutaan esimerkiksi siitä, että mun Zenpadi, mikä on sen 2-3 kuukautta vanha laite, se on ihan uuni tuore versio. Että se ei ole hirveästi majailu edes niin kuin missään varastoissa. Ja mä en pysty päivittämään sitä Androidi 8-1 mihinkään. Se pysyy siinä Asuksen asentamassa 7, mikä on todella vanhentunut omasta käyttöliittymästäänkin. Se on todella vanhentunut niin kuin monista kohdista niin paljon, että se jopa ärsyttää. Ja Asus ei ole hirveän kiinnostunut siitä, että ne voisi sinne tuoda uudemman version Androidista. Ja okei, se lisää itsessään jo tietoturvan riskiä, koska kaikkia suurinta osaa Androidin, varsinkin sen 7.0 sisältämistä tietoturvavirheistä ei ole korjattu. Eikä niitä tulla korjaamaan, ellei että saa sitä päivitettyä 8.1, 8.10 tai 8.0. Ja nyt me ollaan niin sanotusti jumissa ja mä ihmettelen tätä kovasti tätä syytä, että miksi.
me voidaan miettiä sit sitä, että no, tai Asus vastaisi melko varmasti, ei ole kertonut koskaan syytä tälle näin, että miksi se niin kuin lukitsee nämä laitteet. Se ei ole sanonut niin kuin ensimmäistäkään syytä, sitä on monet kysynyt, että miksi, ei tässä ole mitään järkeä, tätä ei tarvitse tehdä. Mutta jos ne vastaisi, mä veikkaan, että ne sanoisi sitä, että ne haluaa suojella käyttäjiensä tietoturvaa, ettei ne mene asentelemaan sinne jotain turvatonta käyttöjärjestelmää. Mutta tämä on just se pointti. Minkä takia Asuksen pitäisi olla kiinnostunut siitä, kun sä olet itse ostanut omaksi laitteen heiltä, niin miksi ei niiden tarvitse huolehtia siitä, että onko niiden laitteiden käyttäjät sitten loppupeleissä niinku tekemässä jotain tyhmää tai ei tyhmää. Se ei ole heidän ongelma. Sen ei pitäisi olla millään tavalla heidän ongelma. Kukaan ei määrää laitteen valmistajaa olemaan vastuussa heidän laitteidensa käytöstä. Ei kukaan missään maassa määrää tällä tavalla. Et niinku. Ja nyt just, että jos tilanne olisikin niin, että yksikin maa jossakin määräisi näin, niin silloinhan ne huolehtisivat siitä, että siellä on aina viimeisin Android-versio ynnä muuta. Mutta tämä ei ole keissi. Niin mitä ne siellä suojelee? Mitä on sellaista, ettei käyttäjä pysty, tai ei anneta käyttäjä mennä tarkistamaan jotain asioita? Onko siellä jotain vakoilutsippejä, jotain mikrosiruja, minkä sitten pystyy niinku toisella käyttöjärjestelmällä tai käyttöjärjestelmän versiolla romilla, niin pystyy sit selvittämään ja näkemään. Onko jostain tällaista kysymys? Et enemmänkin tämä niinku, tämmöinen lukitusvaihe, niin sehän nostaa kysymyksiä sitä laitevalmistajaa kohtaa tai arvostelua tai epäilyksiä, kuin sitä, että tämä on jees juttu, kun sä suojelet mun tietoturvaa, niin hyvä Asus. Eihän se niin mene. Niin tätä mä oon miettinyt, niin kun mä oon niin kauan kuin näitä puhelimia ja muita Androidia on ollut, että minkä takia ensinnäkin Google on antanut semmoisen mahdollisuuden, että muuten avoin käyttöjärjestelmä, jota nämä kaikki hyödyntää, niin voidaan lukita tuolla tavalla. Mihin se perustuu? Minkä vuoksi? Kuka tästä hyötyy? Tästä ei ainakaan käyttäjät, ei missään määrin. Ei. Ja sitten kun ajatellaan niin kun näitä peruskäyttäjiä, että jos ne niitä suojelee, niin ne ei joka tapauksessa lähtisi tekemään tätä tämmöistä touhua, että ne lähtee päivittämään sitä romia niin kun, joltain muulta tekijältä ynnä muuta. Ei ne tee sitä. Ne on ihan täysin tyytyväisiä siihen, mitä ne paketista saa. Ja näinhän se niin kun, totta kai se menee näin. Todellakin tosi outoa. Ja sitten kun ajatellaan vielä sitä, että on laitteita, nyt on tullut paljon, esimerkiksi OnePlus, jolla mä tätäkin kuvaan, niin me saadaan sieltä kehittäjävalikosta avattua tämä bootloaderi. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että me voidaan ruutata se sen kautta. Me voidaan, niin kuin ruuttaus tarkoittaa, että sulla on käyttöoikeudet silloin sinne pääjärjestelmäänkin ja niihin sen tiedostoihin, missä mitä siellä on. Ja sitten voi kaiken kirjoittaa uusiksi näin. Osiot voidaan tyhjentää ja luoda uusiksi näin. Mut niin kuin Asus ei ole kiinnostunut tämmöisestä. Sitä on pyydetty. Siellä on sen foorumeilla, mikä on niinku Zenpadien, Zenfonejen käyttäjien tämmöinen yhteinen käyttäjäfoorumi. Niin on pyydetty tätä aika ajoin, että mitä hei Asus ihan oikeasti. Avatkaa nämä laitteet meille, että me voidaan ensinnäkin, jos teitä ei enää kiinnosta ylläpitää niihin tietoturvapäivityksiin, niin antakaa käyttäjille sitten täys oikeus päivittää sinne omia juttujaan. Se on just, että se on hyvin marginaali osa, joka tulee joka tapauksessa päivittää niitä. Niin minkä takia se on nyt vaarallista? Vai onko se just sen takia, että se marginaali osa mahdollisesti on sen verran kyvykästä porukkaa, että näkee siellä laitteessa sit jotain sellaista, mitä Asus ei halua tai muut valmistajat ei halua nähdä. Onko se pointti? Onko se oikea pointti, että ne suojelee lähinnä omaa nahkaansa ja omia laitteitaan sillä tavalla, että sieltä löytyy jotain negatiivista? Ja jos se on niin, niin mikä se negatiivisuus on, mitä ne haluaa suojella? Mä väitän ja veikkaan, että sillä ei ole mitään tekemistä käyttäjän tietoturvaa. Kertokaa mielipiteen tänne ajatuksianne
alas kommentteihin. Tämä oli tämmöinen. Ikävä kyllä mulla ei tähän ole minkäännäköistä vastausta, lopullista mielipidettä. No okei, tietenkin se, että en kannata lukittuja laitteita. Mutta jos markkinoiden paras laite, siis me puhutaan pelkästään laitteesta, hardwaresta, sen laitesisällöstä, sen suorituskyvystä, sattuu olemaan lukittu. Niin esimerkiksi mä olin siinä tilanteessa, että mä en voinut muuta valita. Asuksen Zenpad 3S10 on paras ja tehokkain Android-tabletti tällä hetkellä. Varsinkin mikä on niin kuin kansainvälisesti saatavilla. Joo, kertokaa mielipiteet tänne. Täältä tähän.